päälle niin. No niin, 10 sekuntia pelin alkuu. Peffa kiinni auto. Länsi-Suomen romerit ry. Kohta rytissä. Liiku! Ampukaa! Katolla. Puoli. Mun osu, mutta joo. Mä asuin paljon ennempi. Oma maali. No. Pitäkää nyt se ja toinen peräs. Aita suojan suojassa. Hyvä. Peli ohi! Peli ohi! Sininen vie! Loistava hetkä. Pistetili auki. Nyt meni oikein. Allo, nyt meni oikein. Nyt ei päässyt tulemaan. Pelattiin tiimin. Kyllä. Just noin. Etenettiin tiimin kanssa kahdestaan vielä. Ja nyt oli hyvä linja. Keskilinja reunat oli kummakin tukossa. Kyllä. Ei ollut mahdottomuus oli tulla. Joku tappo mun. Täällä katolla. Joo, vilahti. Minä olin ihan varma asu tuo pää. Joo, se laki. Mutta se asia oli. Ei, mutta jos olisi kuin tossa hyvin teit. Sä etenit. Nyt sä sanoit. Sä etenit, otat vasemman motioon.